aikajovedossa ja sen jälkeen sitten muut ovat kuvitelleet, että siellä on saattanut kuitenkin olla raskaampikin polttoainekuorma autossa. Esimerkkinä nyt vaan Bar Hondan suoritukset tässä ensimmäisessä vedossa. Jenson Button 6 ja Takuma Sato 8, kun hyvin usein olemme nähneet heidät aivan tuolla kärjessä nimenomaan tämän ensimmäisen vedon jälkeen, mutta nyt he ovat päättäneet suhtautua tähän edessä olevaan ratkaisevan aikaan hieman eri lailla, ja itse uskoisin, että sekä Jenson Button että Takuma Sato saattavat hyvin parantaa sijoituksia sitten tuon ratkaisevan aikaan aikana. Jotenkin vielä näitä ajosuorituksia vähän katsotaan, niin tässä tulee Michael Schumacherin tyylinäytöstä tuosta aikaa jo kierrokselta. Tuo ero Montoya ja Schumacherin välillä Montoyan hyväksi tuli nimenomaan keskisektorilla, jossa 30 Montoya oli nopeampi. Kuitenkin molemmat ajoivat aika lailla virheettömän kierroksen. Jollakin tapaa minun mielestäni Montoyan ajo oli kuitenkin aggressiivisemman näköistä kuin Schumacherin tässä parhaillaan ruudussa näkyvä aika-ajokierros. Se oli juuri näin ja kyllä tuo aggressiivisuus, niin se tietysti tuo tulosta, ja Michael Schumacher vanhana taitavana ja kokeneena kuljettajana